Visiomagneettikuvauksessa pääset magneettikuvauksiin sekä koko vartalon magneettitutkimuksiin nopeasti ja vaivattomasti, myös ilman lähetettä. Helpoiten pääset tutkimukseen soittamalla tai varaamalla ajan verkkosivuiltamme. Asiantunteva henkilöstömme opastaa sinua kaikessa tarpeellisessa. Magneettikuvauksen avulla on mahdollista havaita varhaisvaiheen syöpiä ja muita terveydelle haitallisia muutoksia jopa ennen niiden oireilua. Kuvauksella voidaan tutkia lähes kaikkia elimistön osia ja kudoksia. Magneettikuvaus soveltuu lähes kaikille ikään tai sukupuoleen katsomatta, rajoituksena sydäntahdistimet. Käyntisi jälkeen saat lausunnon tutkimuksesta omakantaan sekä postitse. Koko vartalotutkimuksen hintaan sisältyy aina erikoislääkärin puhelinvastaanotto, jossa tulokset ja niiden merkitys käydään läpi. Enemmän varmuutta omasta terveydestäsi. Visiomagneettikuvaus Espoossa. Kauppakeskus Isossa Omenassa.